Ahaa, tervetuloa taas Agrabaan, arvoisa ystävä. Viime vierailumme jälkeen on tapahtunut paljon. Jaago pakeni lampusta, jättäen ilkeän Jafarin sen sisälle ja asettui takaisin palatsiin. Mutta älä huoli, kaikki on hyvin. Juuri tällä hetkellä Aladdin on sulttaanin hovitapojen opettajan luona. Kävisimmekö katsomassa heitä? Aina kun kuulet tämän äänen. On aika kääntää sivua. Aloitetaanpa! Fasadi, hovitapojen opettaja, yritti opettaa Aladdinille hovikumarrusta. Mutta Abu, Aladdinin apinaystävä, liukui pitkin marmorilattiaa häiriten opetusta. Abu, varo! Ups! Siinä meni taas yksi maljakko. Enää 2742 jäljellä. Fasadi oli epätoivoinen. Tuhannennen kerran. Yritä kumartaa vielä kerran, poika. Aladdin katsoi tuimasti Fasadia. Ja tuhannen kerran. Nimeni on Aladdin, eikä poika. En kestä enää. Sillä välin Jasminen ompelija Daleen sovitti prinsessalle uutta pukua. Oi Daleen, olen niin väsynyt näihin juhliin. Olen niissä vain koristeena. Prinsessa, ette saa sanoa niin. Kaikki vain edellyttävät minun olevan kaunis, eikä kukaan tahdo minun tekevän mitään. Aladdin ymmärtäisi. Missä hän mahtaa olla? Niin sanoen, Jasmine käveli ulos huoneesta, jättäen Daleenin neulojensa ja mittanauheensa keskelle. Jasmine löysi surulliselta näyttävän Aladdinin palatsin hallista. Aladdin, tulen hulluksi täällä. En ikinä uskonut sanovani tätä, mutta minua kyllästyttää. Lähdetään pois, kahdestaan. Voisimmeko? Mitä isäsi sanoo? Selitän sen hänelle, hän ymmärtää. Mutta ei kerrota muille, etenkään Abulle. Hän tahtoisi kuitenkin mukaan. Entäpä Jaago? Isähän sanoi, että... Minä hoidan Jaagon. Tavataan portilla aamunkoitteessa. Seuraavana aamuna Jasmine odotti Aladdinia palatsin portilla. Hän oli jo luopumassa toivosta, kun näki tämän saapuvan piilotellen jotain viittansa alla. Anteeksi, olen myöhässä. Mikä sinua viivytti? Tuli vähän ongelmia. Niinkö? Kerro sitä myöhemmin. Tule! Ei hukata aikaa. Tuo heinäkuorma on poistumassa kaupungista. Piiloudutaan sinne. Aladdin juoksi kadulle ja Jasmine riensi hänen peräänsä. Agraban jäädessä kauas taakse, Aladdin ja Jasmine nukahtivat heinäkuormaan. Jeesu! Mitä? Tervehdyksi. En minä aivastanut, Aladdin. Samassa Jaago kurkasi Aladdinin viitan alta. Emme saa henkeä täällä! Aladdin, mitä tuo lintu tekee täällä? Jaago, käskin odottaa, kunnes olen kertonut Jasminelle. Hei, mulla on heinänuha kato, okei? Jasmine, isäsi käski minun pitää Jaagoa silmällä sen jälkeen, kun tämä oli painut lampusta. Jaago pilaa tämän retken. En luota häneen. Mä pilaan retken! Mä pelastan sen! Ettehän te kaksi ole olleet muualla kuin Agrabassa. Mä sentä tiedän kaikki menomestat. Emme tarvitse apuasi, kiitos. Jasmine, anna hänelle tilaisuus. Hänhän sentään pelasti minut niiltä varkaata markkinatorilla. Hyvä on. Mutta jos hän kieroilee, anna hänet ratsoille tiikerin ruuaksi. Samassa ajuri huomasi heidät. Hei, mitä te pois vaunuistani, heti! Aladdin, Jasmine ja Jaago hyppäsivät vaunuista. Ja ajuri jatkoi matkaansa, jättäen ystävykset keskelle autiomaata. Monta tuntia myöhemmin he vielä kulkivat kuumassa autiomaassa. Lopulta he saapuivat teltalle, jossa luki Rashidin lentotoimisto. Viittaan pukeutunut mies tuli teltasta. Tarvitseteko kulkuvälineen? Hevoseen ovat aina tarjouksensa. Niissä on matkasäiliö ja lukkiutuvat kaviot.
Mikä helpotus. Aladdin, maksa hänelle. Ei minulla ole rahaa. Jaago kaivoi laukustaan kolikoita. Rashid näki laukussa ison timantin ja nappasi sen itselleen. Hei, hetkinen! Kiitos, tämä kyllä kelpaa. Päivän tarjouksista ei saa rahoja takaisin. Aladdin, Jasmine ja Jaago nousivat lentävän hevosen selkään. Yhdellä siipien viuhahduksella hevonen nousi ilmaan ja liiti korkealle taivaalle. Kaukana matkustajien alla aavikko levittäytyi loputtomana joka suuntaan. Jaago tutki karttaa, mutta yhtään kaupunkia ei näkynyt. Sitten Jaago otti säihkyvän jalokivikaulakorun laukustaan. Yksi kivistä puuttui. Timantti. Jaago, otitko sinä tuon palatsista? En. Se oli lampussa. Jafarilla. Otin sen henkilökohtaisen hätätilanteen varalta. Ja tämän kartan mukaan se on just nyt. Me olemme eksyksissä. Mutta minä hoidan tilanteen. Aladdin oli ymmällään. Kuinka? Kuningatar Scheherazaden kaulakorulla. Jasmine kääntyi ympäri. Kuningatar Scheherazade. Olen lukenut hänestä. Hän kertoi miehellensä kuninkaalle tarinoita 1001 yötä. Mutta en muista kuulleeni kaulakorusta. Hän piti sitä kertoessaan tarinoita. Ja siihen kiteytyi niiden taika. Se voi viedä kulkija mihin vain. Katsotaanpa. Jos ensin kosketan rubinia. Korun jalokivet hehkuivat ja ukkonen jyrisi taivaalla. Ennen kuin huomasivatkaan, ystävyksemme seisoivat suuren purjelaivan kannella. Laiha mies kapteenin univormussa käveli kannen poikki Aladdinin luo. Tule Sinbad, on sinun vuorosi ottaa ruori. Selvä. Aladdin viittoili Jasminea ja Jaagoa seuraamaan häntä, mutta karski merimies pysäytti nämä. Keitä te olette? Sinbadin ystäviä. Sinbad ei ota koskaan ystäviä matkoilleen, se on liian vaarallista. Hän viittoili toiselle merimiehelle. Lukitse nämä jänikset ruumaan. Myöhemmin sinä yönä, muiden nukkuessa, Aladdin hiipi kahlehditun Jasminen ja Jaagon luokse. Jos on yksi asia, jonka minä osaan. Aladdin tiirikoi lukot. Vapautettuaan ystävänsä, Aladdin aikoi käyttää kaulakorua, mutta Jasmine tarttui häntä kädestä. Odota! Jaago haluaa kertoa sinulle jotakin, etkö vain Jaago? Joo! Me taidetaan olla yhdessä Scheherazaden kertomuksista. Ilman kaikkia timantteja kaulakoru ei toimi kunnolla. Sitten on liian vaarallista käyttää sitä. Tiedän, minne voisimme joutua. Otetaan kannelta pelastusvene. Tulkaa! Aladdin, Jasmine ja Jaago soutivat ja soutivat, kunnes viimein saapuivat trooppiselle saarelle. Kulkiessaan viidakon läpi, Jasmine muisti toisen 1001 yön tarinoista. En tahtoisi sanoa tätä, mutta muistan kuningatar Scheherazaden tarinasta saaren, jossa kaikki joutuivat yksisilmäisen Kykloppi-nimisen jättiläisen vangiksi. No, tämä näyttää kyllä turvalliselta. Wow! Samassa he joutuivat verkkoon, joka tempaisi heidät roikkumaan korkealle puiden latvoihin. Suuri yksisilmäinen hirviö tuijotti heitä ja maiskutteli huuliaan. Jasmine kyyristyi verkkoa vasten. Hän aikoo syödä meidät. Jasmine, Jaago, katsokaa! Verkossa on reikä! Pääsemme pakoon! Mutta hän on jättiläinen. Hän saa meidät kiinni.
Se koittaa napata mut! Oh, nyt tuli siipeen! Hoitkaa te kaksi, mä harhautan! Kun Aladdin ja Jasmine hyppäsivät verkosta, Jaago kääntyi Kykloopin puoleen. Hei! Mulla olisi vähän näytettävää! Tuus tänne! Ihan lähelle! Pian Jaago saapui Aladdinin ja Jasminen luokse. No niin! Lähdetään Libettiin! Miten sinä pääsit pakoon? Sillä on meloonin kokoinen silmä! Mulla on terävä nokka! Bada bing! Bada boom! Mieti sitä! Tuo ei kuulosta kovin kivalta. Jää! Ei kuulosta grillattu papukaijakaan! Samassa maa tärisi. Ja kolme kyklooppia syöksi tömistellen läpi viidakon. Aladdin, Jasmine ja Jaago lähtivät pakoon, mutta kykloopit lähestyivät. Mitä me nyt teemme? Jaago heitti hänelle laukun. Mitä sä luulet? Käytä kaulakorua! Olet varma, että... Voi ei! Aladdin pudotti kaulakorun ja kivet levisivät maahan. Kykloopien lähestyessä Aladdin meni polvilleen ja kaapasi kivet syliinsä. Jasmine tutki ympäristöä. Katso, puiden välistä lähtee polku. Mennään sitä pitkin. He kiipesivät jyrkkää ja kapeaa polkua pitkin. Se johti heidät vuorille. Äkkiä he olivat umpikujassa. Aladdin laittoi kivet paikalleen ja kosketti niitä kaikkia. Mutta mitään ei tapahtunut. Aladdin, kivet ovat väärässä järjestyksessä. Olen varma, että rubiini kuuluu safiirin viereen. Yritä vielä, pian. Aladdin vaihtoi kivet. Ja kun hän kosketti niitä, Abu ilmestyi heidän eteensä. Hänen kädessään oli timantti, jonka Rashid otti Jaagolta. Abu, mistä tulit? En tiedä. Kuinka sait tuon timantin? Seurasitko meitä Rashidille? Joo. Anna timantti, Abu. Ehkä kaulakoru toimii sen kanssa. Mutta Abu piti loukaantuneena timanttia nyrkissään. Abu, älä ole vihainen. Tämä piti olla minun ja Jasminen kahden keskinen retki. Abu tuijotti Jaagoa. Minun oli otettava Jaago mukaan. Muistata, mitä lupasin sulttaanille. Auta meitä, Abu. Aladdin kietoi apina ystävänsä hellästi syliinsä. Ja Abu luovutti timantin vastahakoisesti. Kykloopien saapuessa he kaikki katosivat. Tällä kertaa kaulakoru vei heidät kivikoiseen laaksoon. Lohkareiden välistä kulki polku ja kyltissä luki Solvauksien laakso. Vain omalla vastuulla. 5 mailia totuuden lähteelle. Jaago valitti. Jotenkin tuntuu, että mä oikein tykkään tästä mestasta. Meillä ei ole vaihtoehtoa. Emme tiedä, miten pääsimme takaisin palatsi. Emme saa edes jalokivia oikeaan järjestykseen. Totuuden lähde voi kertoa oikean järjestyksen. Tulkaa, yritetään edes. Varovasti Aladdin, Jasmine ja Abu ja Jaago kävelivät laaksoon. Pian solvaukset kaikuivat laaksossa. Eikö se olekin katurota Aladdin ja hänen ruma apinansa? Fasadi! Ne ovat nuo kivet. Älä kuuntele, Abu! Kyllä, kivethän ne, Abu. Mutta ei noin tyhmä apina sitä tajua. Abu kääntyi vastatakseen ja muuttui samassa kiveksi. Jasmine tarttui Aladdinia kädestä. Älä käänny ympäri, jatka matkaa. No, Aladdin, sinä aina epäonnistut, vai mitä, poika? Et pystynyt edes pelastamaan apinaasi. Kuunteletko, poika? Ennen kuin Jasmine ehti pysäyttää hänet, Aladdin kääntyi vastustamaan ja muuttui välittömästi kiveksi. Jasmine jatkoi surullisena matkansa. Jaago hyppeli Jasminen perässä.
Ne ei voi mitään mulle! Ne on amatöörejä! He ovat amatöörejä, mutta minä en, sinä ärsyttävä höyhenläjä. Ja Far! Väitin ostaneeni sinut rikkaalta tilalliselta. Minä valehtelin. Vanhempasi hylkäsivät sinut lahoon kamelitalliin. Ei pidä paikkaansa sitä. Jaago kääntyi ympäri ja kohtasi ystäviensä kohtalon. Pelosta täristen, Jasmine jatkoi kulkuaan. Nyt kivet kuulostivat aivan palvelijat tytöiltä. Olet seuraava, prinsessa! En saa kuunnella, en saa kääntyä. Katsokaa hänen kenkiään! Ihan kuin pelto teihin menossa! Mistä löysit ne, prinsessa? Alennusbasaarista! Ja hänen tokkansa! Varo, ette kompastu siihen tohveleillasi! Prinsessa Parkoa! Hän ei ikinä selviäisi oikeassa maailmassa! Hän tarvitsee palvelijoita! Jasmine sulki korvansa solvauksilta. Hän piti katseensa kaukana edessään ja juoksi niin lujaa kuin jaksoi. Kyyneleet poskillaan, Jasmine vihdoin pääsi totuuden lähteelle. Kimalteleva vesi suihkusi jalokivin koristellussa altaassa, Jasmine polvistui. Lähde! Kuinka voin pelastaa kaulakorulla ystäväni ja päästä takaisin kotiin? Ensin sammuta janosi vedelläni ja vie sitä myös ystävillesi. Sitten laita jalokivet samaan järjestykseen, jonka näet reunallani. Voi kiitos, lähde. Juotuaan ison viileän kupillisen, Jasmine täytti hopeapikarin ja varovasti kantoi sen laakson ystävilleen. Tällä kertaa kivet olivat hiljaa. Kun Jasmine näki ystävänsä, hän antoi heille kaikille lähteen vettä. He heräsivät henkiin. Jasmine! Mikä helpotus! Ennen kuin Jaago ehti sanoa mitään, Jasmine hymyili. Tahdon kiittää sinua avustasi tällä retkellä. Olet tainnut tosiaan muuttua. Yeah. Mutta jos tää on sun ideas hauskanpidosta, niin etsi itsellesi uusi papukaija! Toivon nyt vain, että pääsemme kaikki turvallisesti kotiin. Jasmine otti kaulakorun Aladdinilta, järjesti kivet ja laittoi sen kaulaansa. Sinä iltana Aladdin ja Jasmine kävelivät jälleen palatsissa. Jasmine, minun on saatava tietää, miten pääsit laakson läpi. Etkö välittänyt solvauksista? Tiedäthän sanonnan, jos et osaa sanoa mitään kaunista. Samassa fasadi saapui huoneeseen. Aladdin, Jasmine, kuningatar Shehrazade V on jo saapunut. Ja tietenkään te ette ole valmiina. Kuningatar Shehrazade V. Meillä on hyvä lahja hänelle, eikö olekin, Jasmine? Niin jäi aika tietysti. Abu, anna se kaulakoru. Abu, tule takaisin. Abu, varo sitä vaasia. Kuten huomaatte, kaikki on hyvin palatsissa. Ainakin ensi kertaan. Taivas lumoajat, maailman kiitävät tähdet, kutsuu silloin ja lähdet, tunteen aidon sen sä saat. Silmäs käyn avaamaan, ihmeet maailmojen näytän, yli ympäri käytän. Sydän taikamaton saa, se on kuin yö. Tää uusi maailma kanssa sun, ja yli kieltojen, usteiden, on
onni meidän lentää. Niin tarina päättyi. Toivottavasti pidit siitä. Jos haluat kuulla sen uudelleen, käännä kasetti. Siinä kaikki.